Morjesta kaikille, se olisi nyt sitten kahviaika, nyt sitten vasta, kello tulee 12 ja mä laittanut älykellonkin lataukseen ja se on kahviaika nyt sitten, se on vähän yli 12, tulee kello ihan justiin jo. Se olisi kahviaika nyt sitten, kahviste aika olisi nyt sitten jo. Keitetty kahvia ja justiin mä söin tossa. Munia. Kuka oli muninut tänne? Kuka on muninut tänne sitten? Mutta meikäläinen niin kun söin kanan munia keitettyynä ja vähän puuroa. Keitin puuroakin tuossa pikkusen ja vetäsin vähän puuroakin pikkusen keitettynä. Keitettynä vähän vetäsin puuroakin naamariin. Pikkusen vetin puuroa keitettynä naamariin, enkä missään mikron kautta, ihan keitettynä. Pyöräytin nopeasti, tuli ihan hyvät puurot tuli siitä. Ja vähän munia naamariin sitten ja sellaista. Joo. Tää on tämmönen rauhallinen sunnuntai. Nyt kahvia ensiksi naamariin ja sitten ihmetellään sitten, että miten tässä tepastellaan menemään. Vai tepastellaanko yhtään mihinkään menemään vai ollaanko sisällä vaan niin pirusti, että lähtee. Vai mikä on tämän päivän tilanne? Ei yhtään osaa sanoa sunnuntaista. Yhtään osaa sanoa, mikä on sunnuntain tilanne. Näin. Jos joku ihmettelee, että menisitkö pyöräileen niin perkeleesti, mutta kun ei ole nyt pyöräilypäivä nytte meikäläiselläkään, kun en ole huoltanut, en ole tehnyt fillarille yhtään mitään, sitäkin pitäisi katsoa, että pysyykö ilmaa renkaisaa vai pitääkö uusia, vai pitääkö paikata renkaat. Yhtä en osaa sanoa, pysyykö renkaissa ilmat vai pitääkö renkaat avata ja katsoa, että onko sisäkumissa reikiä. Viime kesänä kyllä pysy noi ilmat renkaissa, mutta nyt en osaa sanoa yhtään, että onko niissä reikiä. Niin siinäkin menee aikaa ennen kuin se fillari on pyöräilykunnossa. Ja siihenkin menee oma aikansa, että fillari on pyöräilykunnossa, kun se ei ole huollettu. Että sellainen tapaus. Kun mä en ole mikään hirveästi fillarin huoltaja, en ole. Kun olen sen miljoonaan kertaan teille sanonut, että meikäläisestä ei ole hirveästi sen. Kyllä mä nyt pystyn, jos ketjut lähtee pois paikalta, niin kyllä mä nyt ketjut paikalleen saan. Ja siinä se onkin sitten, meikä se huolto. Näin. Enkä mä ole hirveästi. Ja sit jos renkaaseen tulee, jos rengas on rikki, niin mä en ole hirveästi fillarin rengasta korjannut. Sillä, että takarengas pitäisi katsoa, kun siellä on ne vaihteet ja sun muut. Niin mä en tiedä siitä mitään, miten mä sen sitten korjaan. Kyllä menee aikaa, kun mä sen kanssa rupeen touhuumaan sitten. Jos takarengasta pitäisi katsoa ja vaihtaa, että kun siellä on ne vaihtajat ja sun muut, niin siitä ei tule yhtään mitään. Näin. Se olisi helppo huoltaa sellaista fillaria, mistä otetaan takarengas irti ja se on siinä huolto ja rengas kuntoon ja katsoa, että onko renkaassa reikä. Tai onko sisäkumissa reikä, jos tuntuu siltä, että siinä ilma pysyy, niin se olisi niin helppo, kun ottaa vaan takarenkaa irti ja huoltaa ja katsoa. Eikä tarvitse välittää, että miten ne vaihteet laitetaan sitten taas paikalleen, että ne kaikki vaihteet toimii, että jos siinä on vaihteita, niin miten ne vaihteet laitetaan paikalle, että ne toimii. Niin se on taas oma juttunsa. Mulla ei ole siihen, ei ole mitään kokemusta siihen. Näin se vaan menee. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa. Videoita katsellessa ja näin se vaan menee. Kai sitä pitäisi lähteä tepasteleen tuonne uloskin vähän, että saa vähän liikuntaa, kun ei tässä tule muuten mitään, että ei sisällä vaan istuskella niin saatanasti eikä tehdä yhtään mitään. Pakko sitä vähän lähteä uloskin tepasteleen, että saa vähän raitista ilmaa vähän sen sellaista. Mutta joo, ei tässä nyt sen kummempaa. Niin katsellaan taas, miten tämä sunnuntai tästä lähtee. Vai lähteekö tämä yhtään mihinkään tämä sunnuntai? Mut joo, ei meikäläisellä sen kummempaa, niin oikein mukavaa sunnuntaita vaan kaikille ja nyt kahvia naamariin ja sillä sitten mennään
tähän sunnuntaipäivään, vai mä en tiedä mennäänkö sitten. Mut joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Oikein mukavaa sunnuntaita ja oikein mukavaa kesälomaa kaikille kesälomalaisille. Nyt te pääsitte sinne odotetulle, sinne laitumelle, mitä te olette odottanut vuoden. Te pääsitte sinne. Nyt vain voi heittää reput nurkkaan. Eikä tarvitse värittää siitä. Nyt voi valvoa ja voi nukkua. Voi valvoa, voi nukkua. Niin että lähtee. Eikä tarvitse välittää siitä, pitääkö herätä kovin aikaisin sinne koulumaailmaan. Näin. Niin nyt teillä on siihen, nyt teillä on sitä aikaa, että nyt te saatte mennä kuin tukka tuulispää niin, että ei ole mitään rajaa. Näin. Näin se vaan menee. Nyt voi heittää reput sinne reput nurkkaan ja sitten vaan laittaa relaxi. Mut näin. Oikein mukavaa kesälomaa kaikille kesälomalaisille. Että nyt nauttikaa täysin rinnoin. Ei muuta kuin tsemppiä. Nyt mä juon kahvit ja katsellaan sen jälkeen sitten, onko mitä sunnuntai, tuoko se mitään tullessaan. Näin. Vai polkeeko sunnuntai paikallaan näihin kuviin ja tunnelmiin.